Joo, siinä on näyttöjä. Mitä tämä tarkoittaa? Miksi tämä koroke on tässä? Ja miksi tuo lintu on tuolla? Ja miksi tuolla on pinkit reikäkengät? No, nämä kaksi asiaa ei liity siihen, mihin tämä video liittyy. Nimittäin työpöydälle on tullut jonkun näköinen päivitys. Tiding! <lossat> siinä on. 49-tuumainen IPS-paneeli, se on 4K-resoluutiolta natiivisti. Tota, joo, täytyy sanoa, että tämä tarkoittaa nyt sitä, että mulla on aika iso työpöytä. <hihum> tuo oli myös 4K, tai on 4K, tuo oli Full HD, mutta anyways, pointti on nyt se, että tota, vaikka tämä oli k tämä oli kai 32-tuumainen, niin kaikki oli turhan pientä. Siis turhan pientä, jos mä haluan natiivisti tehdä asioita. Okei, no ne on myös tässä pienellä, jos mä laitan, että mä en koske vaikka kodeen fonttiasetuksia ja näin poispäin. Mutta mä en, tar en tarvitsisi skaalata nyt sitä kuvaa kuitenkaan, jotta mä näkisin siitä jotta tekstistä esimerkiksi saisi selvää. Tämä on aivan täydellinen. Siis aivan täydellinen. Minä nyt näytän sen teille, mitä tämä tarkoittaa, kun tämä on täydellinen. Se on näyttö, käynnistetään tämänlaisesta. Näin. Katsokaa, miten iso. Ja tämä on kuitenkin, tämä on natiivi. tässä ei ole skaalausta mihinkään suuntaan. Tämä on natiivi. Otetaan tuosta toi salama pois päältä. No niin. Siis tämä on Siis näin, mä tiedän sen nyt, vaikka vois kuvitella sitä, että kun mä istun tässä, niin, niin vois kuvitella sitä, että tämä olisi liian iso, että mun pitää käännellä hirveästi päätäni, että mä näen joka paikka ja niin pääs pois. Tämä on 49 tuumani ja se raja menee just siinä, ettei mun tarvitse tehdä sitä. Mä voin istua suunnilleen samassa kohtaa, missä mä aikaisemminkin istuin. Eli, eli missä tämä on tämä mun tota, tuoli. Ja mä vaan yksinkertaisesti istun tässä ja mä näen kaiken. Siis mä näen kulmat, ihan kaikki kulmat, sillä tavalla, että mun ei tarvitse edes silmiä kunnolla kääntää. Totta kai sitten, kun mä haluan jotain tarkkaa katsoa, mutta esimerkiksi kello, mikä mulla on ylhäällä kulmassa, niin mä näen sen tästä. Ja... Mutta mä näytän. Kirjoitetaan tuonne sisälle. No niin. tässä nyt näkyy, tuossa on mulla muutama handbrake ikkuna päällä tuolla on mulla Gmaili, eli mun sähköposti, tuossa on terminaaleja, siellä on, siellä on vaikka mitä. Ja nämä on kaikki tässä näin, ja tämä ei ole yhtään liian iso. Siis tämä on just eikä melkein. Itse asiassa tämä ei kyllä tähän, tähän tota, laajakulma kameralle ihan kokonaisuudessaan, mutta siis joo, nyt se näkyy. Ja tämä riittää mulle. Siis mä en edes tarvitse enää ää, tota, toista näyttöä, koska mun ei nyt tarvitse tehdä sellaista, että esimerkiksi mullahan oli yle, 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 terminaalia, tota noin, niin, toi mun sähköposti oli niin kuin toisella näytöllä, mikä oli pystyssä. Mutta nyt kun tämä 4K on periaatteessa niin kuin oikea, eli tätä, tämä ei ole niin, kuin niin pientä, vaan tästä yksinkertaisesti näkee kaiken paremmin. Niin, niin tota, ei mulla ole tarvetta. Nämä on kaikki oikein kokoiset nämä, nämä ikkunat ja ne mahtuu tähän. Virtuaalityöpöydällä sitten selviän pidemmälle. Mutta kun mietitään vaikka nyt sitä, että jos, jos mä sanoin tuossa, että tässä ei ole skaalaus käytössä, niin mennään tarkistaa jos sitten usko. Ää, itse asiassa se ei ollut tässä, se oli... Tässä on näyttö, no niin, noin. Niin nyt nähdään tästä. Mulla ei ole siinä skaalaus käytössä, se on 100 prosenttia puhdasta 4K. Eli no, siis markkinapuheessa 3840 x 2160. Ja tämä on mulle, niinku, siis tämä on yksi kertaa riittäjä 60 freimiä. Tämä näyttö tukee HDMI 2.0a, eli mä sain just ja just tuon 60, 60 freimiä kun hertsiä. En, sain, sain tähän näin, ja se riittää mulle työpöytäkäyttöön vallan mainiosti, mä en, en tarvitse niitä hertsiä mihinkään muu kuin siihen, että se ei vilkuttaa, tai olisi idas, kun ikkunoita siirtelee ja niin päin pois, editoi videoita. Ja mikä on kaikista paras siinä, kun editoidaan videoita, niin se timeline on nyt, se on iso ja pitkä, niin kuin neljäkuun pitää ollakin, mutta tota, se, mikä siinä on ihan mahtavaa, on justiinsakin se, että mä näen ne, ne thumbnailit periaatteessa, siinä. eli mä saan, näen, mitä siinä timelineilla tapahtuu, silleen, että mä saan ihan oikeasti selvää sitä, mun ei tarvii edes suurentaa niitä, mikä tarkoittaa silloin sitä, että silloin me menetään sitä pituutta, tai tavallaan niin kuin se zoomaa siihen, mun ei tarvii mitään sellaista nyt tehdä, että nämä kaikki toimii. Ajatellaan vaikka sitä, että tuossa on nyt toi terminaali, niin mä en ole asetuksiin tehnyt, k terminaali asetuksiin tehnyt mitään siitä, että fontit noi, noi oli isommat. Toi on se, mitä se on natiivisti. Ja se riittää mulle, mä näen sen. Siis mä saan siitä selvää. Tää on aivan, siis tää on aivan pakollinen juttu. Mä tiedän sen, että tästä lähtien ikinä enää, kun mä hankin näytön, niin se ei ole tätä pienempi. Just johtuen siitä, että tämä tää, ei-skaalautuminen on niin täydellinen. Tää, tää, on niinku nyt, näin sen olisi pitänyt aina olla. 49 on se raja. Mä veikkaan, että jos me mennään 5 5 tuumaa, niin tota, sit se menee siihen päänkääntelyyn. Mutta tämä 49 on just eikä melkein. Just eikä melkein. Tämä on ihan niinku vau. Wow. Nyt on niinku, nyt on niinku, ihan niinku kokonainen päivitys on tehty. Tuolikin itse osio seuraavaa puiltiin, mikä joskus tulee. Mutta anyways, tässä tää nyt on. Ää 49. Ja mä maksoin tästä 200 euroa. 200 euroa. Tää on käytetty. Ja sitten ajatellaan sitä, että paljon niinku tästä pienemmät tavalliset näytöt maksaa. Niin nehän on niinku huitelee siellä 300-500 eurossa. Ja tässä on niin kuin tämä, että mä näen, saan selvää kaikesta. Niin tämä on ihan, ihan niin kuin pakollinen. Mä vielä mietin ja harkitsen sitä, että laitanko mä ton, tota ton 4K-näytön tosta pystyy tuohon viereen. Et koska siihen olisi kuitenkin mahdollista. Se olisi mahdollista, että mä saan laitettua. Niin mun saattaa jotain hyötyä tulla siitä. Ja mulla on avonainen koppa kyllä joo, se on sen takia avonainen, että siellä ilma vaihtuu. Tänään tämä on paljon parempi ratkaisu tohon mun X99-järjestelmään, kun se, että siinä olisi jotain edessä. Mm. Joo, se oli taas tommonen side-note. Hei, tota joo, mulla on tässä nyt vielä säätöjä tietenkin, mä nyt asensin tän eilen ja testasin, että tämä toimii, mä olin niin totaalisesti. Mä pelkäsin sitä, että skaalauksesta tulee ongelma, että tässä on kaikki todella pientä. Mutta tämä jotenkin osataan tehdä just eikä melkein oikein tämän, tämän kuvan. Että tota, joo. Mun pitää vielä säätää tämä kunnolla, tehdä kaapelmanagmentti, tuolla on mun vanhoja setupin juttuja, niin tota, siistiä ja laittaa ja niin päin pois. Kun mä pelasin tässä, mä pelasin tässä jotain, jotain, oliko Forza autopeli Xboxin, sieltä pilvipalvelusta, Juman kautta kun se pamahtaa tähän, tai sitten joku Minecrafti kun se pamahtaa tähän isolle ruudulle, ja sä oot näin lähellä, eihän se silleen ole tosikin 55 tuumainen, eikä se siinä tuu se semmoinen fiilis, kun sä oot lähe tai et ole niin lähellä, mutta tässä kun sä olet ihan melkein kiitossa, niin se, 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 se autolla ajaminen, niin se on ihan niin sä ihan eri maailmasta, ihan mielettömän siistiä. Ja sitten tosiaan, kun tässä on kaikki hdr että tässä on siis tämähän on niin kuin ihan uskomattoman hyvä paneeli, mikä tässä on. Kaikki automatiikat HDR:n jälkeen tai poislukien, niin mä oon ottanut pois päältä. Et HDR mulla on tuolla täysillä päällä. Mulla on siellä muutama tämmönen, tämmönen niin kuin aidosti kuvaa parantava, mutta kaikki äh, slow motionit ja mit, mitä siellä on, kaiken maailman sellaisia asetuksia, mitkä on sitten ehkä siellä televisiopuolella, elokuvien katselussa sellaisessa hyvä, niin ne on tästä HDMI-portti kolmosesta otettu pois päältä. Mulla mullahan mähän laitoin tuohon nyt, kun antenni pystyy laittaa, niin mä sain tohon antennin laitettua. Ja, ja, ja tota, tässä pystyy telkkariakin katselemaan, jos ihan pakko oli se. Tässä varmaan on, mä en ole varma tai tietoinen siitä, mutta mä veikkaan, että tässä on semmoinen pip moodi eli tota, sä voit laittaa television pienemmäksi, pieneksi ruuduksi tuohon noin, ja, ja sitten kuitenkin käyttää tätä tietokonetta tavallaan niin kuin fullscreeninä. Mä leikkaan, että se on tässä kyllä se ominaisuus, mutta en ole löytänyt vielä, en ole etsinyt. Mutta ei kai siinä. Tota... Ei kai. Mä lopetan tämän tähän ja rupean säätämään tämän. Mä otan sitten vielä kuva ja laitan Instagramiin sitten, kun tämä pöytä on valmis. Ei siinä sen. Heippa hei.